työr kyyttiin. Pane ovi kiinni, ettei kylmä tule. Tää ei katso, että sä oot varmaan johonkin itolskilippailuun menossa, kun tuommoinen myssy on päässä. Mistä se kotoisin on? Ylitorniolta. Ylitorniolta? Se on jännä kuule poka hemmonen homma, kun minä kerran mietin, että jos on Ylitorniolta, niin ne sanovat siellä, että Ylitorniolta. Mutta että jos se on Torniosta, niin ne sanovat, että Torniosta. Minä asun Torniossa taikka Ylitorniolla, niin minä että no onhan ne semmonen ero tietenkin, että oleks siellä Kusessa vai Kusella. Niin siitä se tulee. No. Mihin sä oot menossa? Ihan sama. Ja vaikka Afrikkaan. Afrikan? Olen minä käynyt sielläkin monesti, mulla on tuttuja. Tiedätkö siellä tämmösen kuin Tartsani? Joo, sieltä nähnyt telekkarissa semmonen. Joo, se on serkkupoika. Joo, se se alun perin sukunimi se Tartsani, että se on tuon Tartsanin Mailan ja Veikon poika, vanhin poika. Joo. Se opetti mullekin sen karjasun kerran. Mutta en minä ole tohtinut sitä enää, kun minä kerran menin Äkählompolon osuuspankkiin ja ne tiskillä karjasin, niin ne tytöt nosti heti kädet pystyyn ja antoi kaikki rahat mulle. Niin minä ottaa leikkiä se vain oli, että minä saanut syytettä siitä kuitenkaan sitten. Se taitaa olla ihan kiva työ. Noin. Kyllä. Kyllä oven pielessä tulee kylyyn. Istu vain mukavammin kuule. Et siellä tupakkia kuitenkaan polttaa. En miekään, miehän nielin. Ne oli lopussa jo niin kova polttaa, että me palavia tupakoita nieleskeli ennen kuin sai kunnon savut. Lähdemme tuonne hotelliin, motelliin kuule. Kahaaviin. Mennään vaan. Mennään vaikka. Ne tarii.